Hei, olemme täällä juuri 100 vuotta täyttävän Kallion kirjaston edessä, joka siis vuodesta 1912 on ollut olennainen osa Kallion kaupungin osan ihmisten jokapäiväistä elämää. Käydäänpä nyt katsomassa siellä sisällä, että millainen tuhansien tarinoiden maailma sinne kätkeytyi vuonna 2012. Mä oon Kirsti Tuominen, mä oon ollut Kallion kirjaston johtajana nyt vuosia 9 kuukautta hiukan päälle, eli aloitin helmikuun alussa 2011. Ja sitä ennen tehnyt suhteellisen pitkää uraa jo muuallakin, mutta tämä on mun ensimmäinen niin kun vakipesti Helsingin kaupungin kirjastossa. Kallion kirjasto siis täytti 100 vuotta viikko sitten maanantaina, eli 1. päivä lokakuuta. Ja kirjasto on siis, ja se tarkoittaa sitä, että tämä kirjastotalo on ollut toiminnassa 100 vuotta. Kallion kirjasto toimii jo 1800-luvun puolella. Tai täällä oli kirjastotoimintaa, sanotaan niin päin. Eli Sörnäisten kansankodin yhteydessä oli kirjasto ja sen perustaja oli tämmöinen 1800-luvun vaikuttajanainen Alli Trygg-Helenius, joka pisti tuulemaan ja sai tänne alueelle toimintaa, ja sitten varsinainen Kallion kirjastotoiminta, jos nyt ihan oikein vuosiluvun muistan, niin alkoi 1898, mutta kirjastotalo valmistui sitten 1912. Tätä on nyt runsas viikko, melkein 2 viikkoa erityisesti juhlittu, että fiilis alkaa tällä hetkellä olla onnellinen, mutta väsynyt. Meillä on ollut viime viikko koko viikko, eli 1. päivä lokakuuta oli tämmöinen varsinainen virallinen 100-vuotisjuhla, jossa oli apulaiskaupunginjohtaja Ritva Viljanen puhumassa ja onnittelemassa kirjastoa. Saatiin myös tervehdys tasavallan edelliseltä presidentiltä Tarja Haloselta. Sitten meillä oli stadislangi tiistaina ja sitten oli muusikon Kallio, eli Jussi Raittinen keskiviikkona, torstaina murhaava mielenkiintoinen Kallio, perjantaina yökirjasto, lauantaina lasten retrosynttärit ja sunnuntaina eläimiä kirjastossa. Ja sitten meillä on ollut kirjailijahaastattelujen sarja, joka päättyy nyt tänään. Et meillä on 8 eturivin kirjailijaa ollut näiden lisäksi haastateltavana täällä, ja haastattelijana on olleet Kallion lukion opiskelijat, että on juhlittu. No, meillä on aika paljon kaikenlaista. Kallion kirjasto on tunnettu siitä, että täällä on tapahtuu ja on tapahtumia. Babykino on semmoinen meidän jo toista vuotta ollut toiminta, eli tuolla Vintillä on Satulinnassa kerran viikossa leffaesityksiä äideille tai vanhemmille ja siis pienille lapsille, jotka eivät vielä niin kuin aisti liikaa siitä leffasta, ja leffat on suosittu. Tällä hetkellä ne täytyy olla sallittuja leffoja. Ja lapset voi olla siellä fatboilla köllötellä, ja vanhemmat pääsee muiden aikuisten kanssa katsomaan leffoja. Ja näitä on 2 esitystä aina keskiviikkoisin, sama leffa, mutta 2 kertaan, koska tulijoita on ollut niin paljon. Sitten meillä on erilaisia näyttelyitä jonkun verran. Meillä on musiikkiesityksiä, meillä on näitä kirjailijahaastatteluja, erilaisia paneeleita, keskusteluja, kaikenlaista. Meillä on hyvin paljon, ja me tehdään paljon yhteistyötä niin kuin
erilaisten yhteistyökumppanien kanssa. Ja seuraava, nyt kun me näistä 100-vuotisjuhlista hiukan rauhoitutaan, niin seuraava semmoinen isompi juttu on sitten Kallio kipinöi marraskuun puolivälissä. No, yksi on ihan varmasti tämä Kallio ja Kallion seutu ja Kallion asukkaat, meidän asiakkaat. Tämä on hirveän monipuolinen ja meillä on hyvin monenlaisia. Meillähän on paljon kävijöitä. Meillä on päivässä semmoinen 2000 molemmin puolin kävijöitä. Ja meillä on hirveän monipuolinen. Meillä on niin kuin näitä, Kalliossa asuu paljon opiskelijoita, meillä on paljon nuoria kävijöitä, sitten meillä on tätä vanhempaa Kallion väkeä. Meillä on paljon ihmisiä, jotka käy lukemaan lehtiä, ei ehkä lainaa muuten. Ja sitten selvästi näkee, että meillä on myöskin asiakkaita, jotka voi käydä monta kertaa päivässä. Ja sitten jollain tavalla tämä asiakaskunta sekä sitten niin kuin se, että meillä on paljon pitkän linjan henkilökuntaa, joka on ollut aina pitkään Kalliossa ja sanoo, kun aloitin aikoinaan ja haastattelin, niin he sanoivat, että en vaan ole koskaan halunnut lähteä muualle, kun tämä on niin ihana paikka, että asiakkaat on niin ihania, niin täällä on ihan oma atmosfäärinsä ja se ehkä tulee jossain määrin myöskin sit näistä tapahtumista ja muista, joista tapahtumista unohdin sanoa tietysti Hardbook Cafeen, joka on se meidän kesäinen special-tapahtuma. Että jos ajatellaan, että vielä joitakin vuosikymmeniä sitten niin kaikki perustui siihen, että kirjastossa oli kortistot, joista sitten haettiin, että löytyykö kirjaa ja onko se hyllyssä. Nyt me katsotaan se rekisteristä, joka on pääkaupunkiseudun yhteinen. Ja sitten jos sitä ei ole meillä, niin se voidaan tilata mistä tahansa näistä alueen 4 kaupungin kirjastosta tänne. Ja sitten tämä niin kun kirjojen ja kaiken materiaalin liikkuminen on niin paljon isompaa, että onhan se. Se on myöskin tuonut sen toisen, että meillä on lajitteleva palautusautomaatti tuossa alhaalla, iso masina, joka myös pitää ääntä. Että semmoinen, kun toisaalta kirjastot ei ylipäätään enää ole sellaisia paikkoja, mutta sitten me aiheutetaan, siis asiakkaat käyttää toisella tavalla ääntä kuin ennen, ja meidän toiminta jo aiheuttaa enemmän ääntä kuin ennen, että se semmoinen hiljaisuus on poistunut, sitä jotkut kaipaa, ja sitten toisaalta me ollaan itse tuotu näitä erilaisia tapahtumia kirjastotilaan, että kyllähän tämä on muuttunut paljon. Kuinka vanha on kirjastossa oleva vanhin kirja? Meillä on 1700-luvulta joku, mutta ihan tarkkaa vuosilukua en muista. Joo. Mutta on meillä vanhojakin ja on säilytty jotain, mutta noin pääsääntöisesti se, mikä kulkee lainassa, niin se on siinä 10 vuoden marginaalissa tai 5 vuoden marginaalissa, että vanhemmat on sitten jo varastotavaraa. Täällä on ihan oikeasti ilo olla töissä. Että, mä usein kun mä lähden pois töistä iltaisin, mä odotan bussia tuossa kirjaston kupeella, niin mä menen hiukan aikaisemmin bussipysäkille, että mä näen sen liikkeen, mikä kirjastosta ja kirjastoon on, kun mun oma työhuoneeni on tuolla pohjakerroksessa, että mä en näe samalla lailla asiakkaita muuten kuin tulemalla katsomaan. Niin sit mä näen siitä ja katson, että kyllä se on aika ihana. Tällainen siis oli 100-vuotias Kallion kirjasto, johon siis voisi tulla kauempaakin eikä vain lainaamaan kirjoja. Onnea vaan Kallion kirjastolle meidänkin puolestamme.